Tulin tänne alakerran studioon, saatana, laitoin tässä koneen. Vittu, mulla on selkä kipeä. Onko se munuainen vai mikä? Lähteekö tämä täältä käyntiin? Ja jos lähtee, niin miten lähtee? Katsotaanpas. Tästä yritetään tehdä tämmönen jonkun asteinen vieraslaite tänne kakkostudiolle. Tää pitäisi saada vielä jotenkin järjesteltyä tää paikka, mutta katsotaan nyt. On vähän huono olo siis silleen, että lähteekö se sieltä käyntiin? Kyllä se taitaa oikeesti lähteä. Welcome. Joo, eihän siinä mitään. Tämähän on oikein helvetin hyvä homma, kun tuntuisi toimiva. No niin, siinä on nyt vieraillekin kone sitten, että tosin saa nähdä nyt sitten, miten se toimii. Jätetäänkö se siihen päälle? Katsotaas, mitä täältä löytyy. Eihän me voida jättää sitä. Niinhän se meni nettiin, vittu, kun meillä ei ole tuolla. Nettiähän siellä ei nyt sit oo. Ei sitä kannata käyntiin jättää. Katsotaan, lähteekö täältä kaikki hyvät ominaisuudet. Lähes nyt tarkentamaan. Kiitos. Hei. Ei se tarkene. Minkäs takia täällä lähtee joku vitun opera käyntiin ilman mitään kyselyitä, saatana? Täh. Mikä vittu juttu tää? Mä en nyt oikein ymmärrä tätä juttua. Onks tää jossain helvetin startupissa tää opera? Ja jos on, niin minkä vitun takia? En muista sitä kaikkea logiikkaa, mikä on ollut tää vanhan nurkan. Nyt se laitettiin jo päälle. Koska me ollaan muutettu? Milloin me ollaan viimeksi ollut nurkassa tekemään lähetystä? Toissa vuoden kesäkuussa, muistaakseni. Miksei TeamViewer lähtenyt päälle? Häh? Ei täällä mikään opera pitäisi lähteä käyntiin. Lähti TeamViewer käyntiin. Kyllä tää kaikki niinku pelaa. Tosin se on taas saatanallinen päivittäminen täällä, mutta minkä takia täällä lähti opera päälle? Saatana, mua muuten vituttaa oikeesti semmonen homma, että tuossa yksi kone, mitä mä kattelin, niin satuin laittaa Firefoxin päälle ja erehyin kurkistamaan versiota, niin se oli hyvä 10.0 versio, niin just tollanen spämmäämä paskaversio tuli sitten tohon, mikä spämmää mua, saatana, että nyt on se ja se vituillaan ja sulle ei oo tätä ja tota ja vittu, mua vituttaa toi päivitysrumpa, saatana. Mut sekin tehtäs, mä itse päivittelen. Mä joudun nyt näkemään vitusti vaivaa tässä, että mä poistan ton vitun saatanan syövän vittuun ton uuden saatana Firefoxin tosta koneelta. Ja laitan sitten siihen sen 10-version takas, kun juu, ja sit se alkaa vittuilemaan jostain flässistä. Kyllä mä nyt perkele tiedän, ettei mun uusin flässi ole. Mä päivittelen niitä, kun mä päivittelen. Vittuukse teille kuuluu, saatana, ohjelmistotalot. Mä en ymmärrä oikeesti tällaisia saatana hyppösiä ja serttiryhmiä vittu, mitkä työntää sitä paskaa ihmisille. Vakoilijoita koneet. Se on vittu oikeesti muuten sellainen homma, että ne haluu vakoilla teitä. Saatana, mä en oo yhtään vakuuttunut mistään F-Securenkaan virusturvasta. Varmaan vittu soittelee himaa sen, minkä kerkee ja tätä rataa. Mä en vittu enää usko, että joku F-Secure, mikä on kuitenkin niin iso, mikä se on. Eikä se enää suomalainen no saatana, vaikka se olevinaan semmonen oli joskus. Niin kyllä se sellainen vakoilija sekin perkele on, että uskokaa vaan, kun setä täällä puhuu. Sammutan ton monitorin tosta. Antaa nyt kuitenkin olla ton koneen tossa valmiustilassa. Se ei paljon siinä sähköä vie ja nythän se sähköverokin nousi. Toi pönttö tuossa, toi Fujitsu Siemens, niin se tekee, että yhteistä hyvää täällä Suomelle. Se hommaa verotuloja. Tälleen.